No niin, terve Ronja. Moi Annika. Aloitetaanpa heti semmoisella kysymyksellä, että mikä sua suututtaa Justit, niin nyt tällä hetkellä. mm, just nyt mua suututtaa se, kuinka hidasta ja jotenkin vaikean oloista systeeminen muutos on, Mm. vaikka itse näkisi, että ei sen nyt tarvi olla niin hirveän vaikeaa. Et kun aloittaisi vaan pienistä askelista ja niin suututtaa se, että kuinka paljon rahaa ohjaa tätä maailmaa ja sitten koska raha ohjaa, niin ei voi tehdä mitään muuta ja kaikki pitää mennä niin kuin sen ehdoilla, että meidän kapitalismi kasvaa ja Mm. joo. Ja sitten se näkyy niin kuin yksittäisten ihmisten ja ystävien kohdalla vaikka niin, että aina se syy on, että kun ei ole rahaa. Että mitään ei voi tehdä, kun ei ole rahaa. Ja sama näkyy instituutioiden ja organisaatioiden kohdalla, jotka haluaisi tehdä ja jollain tosi hienoja arvoja, niin sitten sielläkin on aina se syy, että ei ole rahaa. Niin kyllä tämä niin kuin rahan näkymätön valta on niin kuin Mm. suuri raivoni aihe tällä hetkellä. No niin, sieltä lähtikin maailman paranteen näkökulmasta. Mua itse suututtaa, kun mä ostin pari viikkoa sitten semmoisen kullakärkikynän, jota voi pyyhkiä. Se on pyyhikumi Mm. siellä päässä. Ja nyt se ei toimi ja sieltä ei tule mitään väriä. On minulla suurempiakin Mm. suuttumuksen aiheja, mutta ei se tarvi aina olla niin kuin, se voi välillä olla Niin, mitä on. kyllä. Mm. Mut joo, tuosta tuli mieleen, mä olin ihan vähän aikaa sitten semmoisessa Rage Clubissa ja siellä sille, tässä aloitella tämmöinen uusi perinne, että kysytäänkin toisilta, että mikä sua suututtaa, sen sijaan, että kysytään Mm. tämmöistä, mitä sinulle kuuluu, onko kaikki hyvin? Joo. Joo, mä just itse olin käymässä Yhdysvalloissa ja siellä jotenkin korostui se, että kuinka se niin kuin, how you doing, ää, kysymys tulee niin automaattisesti ja se vastaus tulee niin automaattisesti, että se sisältö ei ole enää ollenkaan mukana siinä kysymyksessä. Mm. Että se vaan niin kuin lentävä lause ja sen niin kuin, se, mitä oikeasti kysytään, ei ole ollenkaan läsnä, niin tämä kuulostaa hyvältä Mm. aloitus. Se on semmoinen automaatio tai tämmöinen Joo. napista painetaan tämä standardivastaus. Mm. Mikäs mun suututtaa, Mikäs muu Annika? suututtaa? Mikäs muu suututtaa? No mua suututtaa, että täällä hirveästi nyt niinku kaadetaan puita tässä meidän naapurustossa. Tai siis mä asun täällä maaseudulla ja täällä metsäkoneet pörrää nyt aika ahkerasti. Ja kyllä Mm. mua suututtaa, että aivan, että nyt pitää saada rahaa, niin nyt kaadetaan metsää. Tuleepa ainakin lisää valoa nyt sitten meidän pihan. Mm. Tiedätkö, kenen metsiä siinä on? On ne tässä ihan naapureiden Joo. omistamia. No, Mitäs mitäs ajattelit tehdä Niin, mitäs asialle? ne on? Siinä on vähän sitten, että no mitäs tässä nyt taas. Mm. Sehän nyt sitten onkin sitten tulee taas sellainen suru, että no eihän mä nyt hirveästi pysty täällä nyt sitten lähteä naapureita haukkumaan. Että tämmöistä. Mm. Miksi mä vois, mutta onhan siinä, sillä on sitten omat seuraukset ja mä en nyt ehkä niistä seurauksista sitten välitä. Tai Mm. näe, että ne seuraukset sitten johtaisi mihinkään niin kuin toivottavaan tulokseen. Mm. Onko siellä muita mahdollisuuksia kuin haukkuminen? Mm. On niitä varmaan. Jotenkin, lähinnä nyt tällä hetkellä vähän semmoinen, niin kuin,
vähän tämmöinen pelko sitten tätä vallitsevaa ajatusmaailmaa kohti, että onko niin kuin silleen, että paras ehkä vain olla ihan hissukseen, mikä taas nyt sitten ei ole ja ainakaan aina kovin hyvä juttu. Mm. Mutta tämä on nyt tämä vallitseva strategia, minkä mä nyt on ominnut, ja sitten on vaikea päästä irti, jos on tottunut Mm. siihen, että no eipä nyt viihti lähteä sanomaan. Mm. Toiskin sitten se, joka siellä sitten herättelee muissa, muissa semmoista vasta, vastarintaa. Mm. Joo, tähän raivoon liittyen itse on paljon, kun on semmoinen oma niin kuin, tämmöinen asioiden aloittajarooli, tai mikä on vahvasti itsellä, että on paljon ideoita ja sitten on silleen, että tehdään tätä ja tehdään tätä. Ja, ja siihen se raivo on niin loistava apu, että jotenkin vaikka pelottaisi, niin voi käyttää sitä raivoa siihen, että okei, en mä tiedä mitä tässä tapahtuu, mutta mä nyt kuitenkin Mm. tuon tämän esille ja sanon, että niin, käytän sitä raivoa siihen, niin kuin, että kutsun ihmisiä jonkun asian ääreen. Mutta sitten siinä aina tulee se seuraus, että voi olla, että kukaan ei innostu ja sitten pitää käsitellä sitä pelkoa, että ei ota sitä henkilökohtaisesti, vaan että okei, nyt Mm. mun pitää myös päästä irti tästä mun loistavasta ideasta, jonka halusin tuoda maailmaan, että nyt tähän ei olekaan sitä niin kuin resonointia, niin että se on vähän niin kuin sellaista jatkuvaa, jatkuvaa sykliä myös siinä, että sitä raivoa käyttää tuomaan asioita, mutta myös sitten jossain vaiheessa, että pitää kuulostella sitä, että milloin jostain pitää päästä irti ja olla, että Mm. nyt tämä ei toimikaan. Mm. Tässä vähän ennen meidän tätä tapaamista, niin aloin miettiä niin kuin suomen kielen sanaa niin kuin sille, että on vihainen. Mm. Että se on, sillä ei ole niin kuin mitenkään hirveän hyvää semmoista neutraalia, no neutraalia ja neutraali, mutta siis taas, että sä puhuit raivosta. Siinä tulee Mm. helposti semmoinen mielikuva, että siellä Mm. joku riehuu nyt niin kuin miekan kanssa ja siis tämmöinen hirveä niin kuin luonnonvoima pursuaa. Mm. Mutta sehän voi tietenkin olla niinkin, mutta sehän voi olla sitten ihan semmoinen 10% raivo, joka Mm. vain on silleen, että nyt mä päätän, että nyt mä lähden, tai nyt mä Mm. teen tämän, tai nyt mä soitan tuon puhelun, jota mä en ole vältellyt nyt monta viikkoa. Ja samalla lailla, ja sama sitten silleen niin kuin tämä, että mä oon vihainen. Siis se on taas, että minulla on vihaa. Ja se on Mm. sitten taas ihan toinen juttu. Että siinä on sitten Mm. taas semmoiset kaikki vanhat semmoiset niin möröt sitten mukana siinä. Eli silleen, että Mm. mä saan niin kuin, siis semmoista jotenkin semmoista kaunaa ja tämmöistä Mm. siinä. Ja sitten taas se, että on niin kuin suuttua. No se on ehkä enempi sitten semmoinen niin kuin parhaiten kuvaava, mutta se on taas niin kuin sanallisesti hankala Mm. käyttää. Siis se ei niin kuin ole semmoinen, se on niin kuin sanana semmoinen kömpelö. Mm. Kyllä. Kaikissa on vähän se negatiivinen kaiku Mm. kuitenkin. Joo. Myös esimerkiksi tulistua on hieno sana. Olen tulistunut. Mm. Mutta siinäkin on, niin kuin, kaikissa näissä on silleen, että se on vähän niin kuin semmoinen on-off. Joo. Että joko sä et ole Mm. niin Se kuin, on totta. raivostunut tai suuttunut, tai sit sä oot niin kuin, sille, Mm. siis tosi vihainen. Niin. Mutta niin kuin, semmoista väliskaalaa on niin kuin, hankala. Ja, niin kuin, yleensä niin kuin, no, aika usein törmää siihen, kun sanoo silleen, että mistä sä oot vihainen tai mistä sä oot suuttunut. No en mä ole mitään suuttunut mistään, vaikka niin kuin silleen, että no, ihan selvästi oot. Mutta se ei ole vielä niin kuin se yli se 50-60%, että se niin kuin tunnistaisi. Mm. Niin tässä on niin kuin jännä Mm. tämä.
Ja sitten Et sama, että ehkä, miksei sitä voi sanoa, että mua suututtaa nyt tämä juttu. Miksi se on jotenkin tosi pelottavaa sanoa, että mua oikeasti suututtaa nyt, että me tässä vai niin kuin, tai että mua suututtaa, että täällä kaadatte näitä puita. Ja sille, mm, kamala, sä mm, pystyt sanoa. mm. Niin mä en tiedä, ehkä ärsyttää tai harmittaa ehkä menee enemmän sinne myös vähän niin kuin surun puolelle. Mm, Mutta se on ainakin semmoinen jotenkin lempeämpi sanana käyttää, että mm, kyllä mua harmittaa tämä tilanne. Ja niin siinä ehkä yhdistyy sitten molempia, surua ja raivoa. mm, Joo, kyllä. Joo, ja mm, sen takia varmaan itsellä, että en mä ennen kuin on tehnyt tätä raivotyöskentelyä ole ymmärtänyt, että mä käytän raivoa yhtään mihinkään, mm, koska se on ollut vaan, että ei ole osannut sanottaa sitä, että tämä on samaa energiaa, että jos mua ärsyttää joku asia, kuin että jos mä toimin jonkun asian puolesta, joka on mulle tosi tärkeä, niin että se on niin kuin samasta lähteestä tulevaa mm, voimaa. Ja silloin se sulkee paljon sitä, että voisi tietoisesti käyttää sitä, että niin kuin raivon energiaa, että jos se mm, ainoastaan tulee sitten niinä niin kuin, että valittaa ja jupisee jostain asiasta, jolle ei voi tehdä yhtään mitään, niin kyllä niin kuin itsellä suurimpia jotenkin raivon anteja on ollut se, että voi kysyä ja pyytää ja mm, sanoa, että tätä mä itse asiassa tahdon, että kuka muu tahtoo tätä samaa asiaa, tai voit sä auttaa mua tässä. mm, Niin ne on niin kuin todella maailmaa muuttavia kysymyksiä, joita mä en olisi ajatellut, että riittyy raivoon mitenkään, mutta myös siihen, että kuinka raivo voi olla sitä niin kuin oman arvon luomisen väline. Että mulla mm, on oikeus haluta asioita ja pyytää asioita ja että se on osa mun niin kuin, sellaista synnynnäistä ihmisarvoa, että minulla mm, on nämä mahdollisuudet käytettävissä. joo. Ja se on hirveän kuvaavaa, kun jos jossakin niin kuin sanotaan, että sä pääsisit sängystä ylös aamulla, jos ei sulla olisi vähän semmoinen niin kuin, tietty semmoinen suuttumus, Mm, tai silleen, että nyt mun täytyy nousta ylös. Että jos olisi ihan nollassa, niin sä et niin kuin, tekisi mm, yhtään mitään. Että niin kuin, se on hirveän kuvaavaa se, että se on semmoinen niin kuin, liikkeelle panija. Ja siis silleen, että sä kyllä, tarvit sitä ensin sit 3%, että niin kuin, mitään tapahtuu. kyllä. Ja samalla lailla sitten taas menen takaisin siihen, mitä sä äsken puhuit, just, että Mm, olisit huomannut, että kuinka mussa on ollut niin hirveän voimakas tämmöinen, että no, eihän mä nyt voi pyytää keneltä mitään. Tai siis niin tämmöinen, että eihän se ole niin kuin, vähän niin kuin, no vähän väärin sanoa, että ei mulla ole oikeutta, mutta jotenkin sillä lailla, niin kuin, että ei se ole niin kuin mun rooli. Mun rooli on vain silleen täällä nyt niin kuin näin sopeutua ja näin ja olla niin kuin siis semmoinen niin kuin, tämmöinen mä tässä liikehdin täällä kameran edessä, ja kukahan niitä mm. tekee tätä nyt. Mutta silleen semmoinen niin näin soljuva. Ja, Medusa, niin, sanoisin että tämän liikkeen joo, perusteella. niin vähän semmoinen, että, että, että mä, mm, niin, että mun pitää vain olla se, joka niin sitten mukautuu, ei se, joka sanoo, että hei, että tämä ei nyt toimi. Nyt ei tehdä enää näin. Ja mä uskon, että en taida olla ihan ainoa, jolla on Mm, tämmöisiä, tämmöisiä haasteita. Ja sehän onkin kyllä, silleen tosi iso juttu, vaikka tuntuu, että no mitä tuo nyt. Mutta, kyllä. mutta yllättävän hankalaa, kun siihen ihan niin lähtee niin miettimään tai silleen niin tunnustelemaan. Että joo, siis tämä on oikeasti, niin kuin, siis tämä oli oikeasti vielä vaikeampi juttu, mitä mä olin niin aluksi ajatellut. Että tulee niin vielä enempi niin niitä vanhoja niin kuvioita ja vanhoja strategioita, että miten minä nyt niin
käyttäydyn tässä maailmassa ja mikä on niin kuin mun tämmöinen rooli ja niin, mikä on mun elementti tai näin. Mitä kuuluu siihen mun identiteettiin, että minkälainen mä voin olla, saan olla. Mm, kyllä. Ja se on jotenkin se hyvin suomalaisille ominainen, mikä tämä oli pari vuotta sitten kysely kaikkein käytetyimmästä suomalaisesta lauseesta, niin eihän minun takia tarvitse keittää, Ne, mihin nyt ei mun kiteytyy. puolesta tarvitse keittää kahvia. Niin. Kahvia Ja ei mun sitten puolesta tarvitse. niin, ja kaikki silti haluaa sitä kahvia. Mm. Tai Että miten, välttämättä ei edes niinku halua kahvia, mutta sitten niin, ei kehtaa sanoa jotenkin, että mä en nyt kiitos, mutta en halua. Sekin niin voi olla totta, että suuri juttu. kyllä, kyllä. Että halusi tai ei, niin sitä ei voi sanoa. Mm. Joo. Mä oon huomannut, että mitä muutamia tunne- ja raivotyöpajoja on pitänyt Suomessa, niin siihen auttaa, että ilmaisee, niin kuin pudottaa tämän niin kuin suomalaisuuspommin jossain vaiheessa. Että sitä voi käyttää myös sellaisena niin kuin, vähän niin kuin jäänrikkojana, että no niin, että vaikka me nyt kaikki ollaan suomalaisia tässä, niin nyt tehdään vähän näitä tunneharjoituksia. Ja sitten se luo myös sitä yhteenkuuluvuutta, koska tosi moni suomalainen tunnistaa nämä Mm. kulttuuriset piirteet. Ja sit siihen voi vähän niin kuin rentoutua, että ai niin, okei, että me nyt kaikki ollaan vähän tämmöisiä, mutta silti me voidaan nyt tehdä tässä yhdessä Mm. jotain. Niin, että tää saattaa tuntua tosi oudolle, mutta tehdään silti. Vähän Niin, kokeillaan. Vähän nyt leikitään tällä teemalla nyt vähän tämmöistä se, teatteria. se tuo semmoisen kyllä, se tuo semmoisen Mm. myös tämä on nyt se, minkä kanssa eletään. Ja silti voi vähän testata, että missä sen rajat menee ja mitä muuta Mm. voi koittaa. Mm. Ja just mä huomasin itsestäni niin tämä, että sanoa mitä haluaa. Että niin hoksasin, että kun joku kysyt, haluatko sitä? Tai haluatko, mikä se nyt oli sitten, vaikka niin kuin, että haluatko kahvia? Niin mä vastasin, joo, voin mä ottaa. Mutta eihän se ollut sitten joo tai ei, vaan se oli silleen, niin kuin, että tämmöinen. Mm. Ja sitten silleen, että okei, nyt beep, vaihdetaan. Sitten mä sanoin, että joo, mä haluan kyllä. Ja sitten se oli heti niin kuin ihan eri juttu. Mä olin sanonut, että joo, mä haluan kyllä. Tai sitten sanonut, että ei, mä en nyt halua tätä. Että se jotenkin se energia oli ihan eri kuin se, että sanoi, Mm. että okei, kai mä voin, tai niin kuin, että Mm. se oli semmoinen, niin kuin, se oli semmoinen blablabla, että se ei ollut joo tai Joo, ei. Että se oli tosi joo, epämääräinen energia. Siinä, joo. että mä nyt mukaudun tähän, mitä sä kysyt, vaikka mä en niin oikeasti ole niin miettinyt asiaa tai näen, että mä en ole sillä lailla, onko tämä nyt, mikä minussa nyt, onko se joo tai ei, tai onko se ei nyt, tai joo, mutta ei vielä, tai Mm. mikä siinä nyt sitten on. Mut sekin oli tämmöinen arjen, arjen riemuvoitto sille, että haa, jos vastaa, että Mm. haluan tai en halua, niin se silleen selkeyttää huomattavasti. Ja sitten kaikille osapuolille. Sitten se, joka kysyy, niin se tiesi silleen selvästi, että okei, no niin, se on mukana. Kyllä. Eikä silleen, että no joo, nyt siis vain sanoit joo, koska et kehdannut sanoa ei, tai koska halusit olla mun mieliksi, tai näin. Ei Mm. tulisi toiselle niin paha mieli, tai silleen, että ne on jo valmiiksi tehnyt jotain, ja sitten niin ne kutsuu, ja sitten sanoisi ei, ja sitten olisi ihan silleen, sä et. Sitten tulisi kamalaa draamaa. Mä huomaan saman, aina jos mä oon vaikka vastaamassa johonkin viestiin, että toki, niin sitten mä siitä toki-sanasta huomaan heti silleen, että no niin, mietitäänpäs uudestaan. Että se ei ollut, tämä oli nyt tämmöinen silleen epämääräinen joo. Ei ollut joo, eikä ollut selkeä ei.
Ja se on hyvä niin kuin saada itsensä kiinni siitä, että onkohan mä nyt oikeasti niin kuin valmis sitoutumaan tähän asiaan ja myös ilmaisemaan sen selkeästi. Mm. Mm. Tässä on paljon tämmöisiä pikkujuttuja, vaikka ne nyt ei ole Mm. pikkujuttuja tai isoja juttuja, mutta silti niin tämmöisiä arjessakin Mm. tapahtuvia juttuja, joista sitten niin kun sen huomaa, niin sitä on sellainen, Mm. ahaa, haha, nyt huomasinpas taas sanoin tuolla lailla. Kyllä, Olin epämääräinen vastauksessa. kyllä. Ja samalla lailla sitten kun huomaa sen oman tyylinsä, niin sitten siihen kanssa reagoi, kun muut on. Mm. No joo, tai no voi mä, tai mikä siinä on sille, no mutta onko se joo vai onko se ei, niin kuin, kumpi se nyt on? Mm. Koska se on niin kuin mullekin niin kuin vastaanottaja hirveän epämääräinen, kun ei tiedä, että onko tämä ihminen nyt niin kuin tässä mukana, vai onko se, niin kuin, tuleeko se mieliksi, tai tuleeko se niin kuin vastahakoisesti, niin kuin, koska Mm. ei itse edes tiedä, mitä haluaa. Ja sitten se jää Mm. semmoinen niin epämääräinen, semmoinen sille Kyllä, keikkuva energia siihen, että no, mihin me nyt sitten mennään. kyllä. Mä huomaan tällaisissa tilanteissa, ää, mulla myös toimii se, että mä vähän niin kuin vedän sen överiksi ja on silleen, että tuon siihen vähän sen hauskuuden ja myös silleen, että no niin, kumpis tämä nyt on, ja vähän niin kuin myös jankkaan siihen asti, että mä saan jonkun vastauksen, mutta ilman silleen, että se on jotenkin uhkaava silleen, että no niin, nyt sun pitää päättää tämä. Että et se, joo, jotenkin se ilon ja raivon yhdistelmä on mulle myös tosi toimiva, että jos se raivo on siellä niin kuin ajana voimana, niin silti se viesti, mitä mä annan, tulee jotenkin ilon kautta, eikä sellaisen, ää, ettei se ihminen, kelle mä puhun, niin tunne, että on jotenkin silleen, tota, ää, miekka kaulalla ja Mm. että nyt pitää tulla joku vastaus. Niin se keventää vasti se niin kuin leikkisyys sitä raivon selkeyttä ilman, Mm. että se silti niin kuin jotenkin hajottaisi sitä tarkkaa kysymystä. Mm. Ja mäkin jotenkin tunnistan, että monesti se niinku, siis että siinä tulee semmoinen niinku rentous, jos mä Mm. silleen kysyn, että niin onko se nyt, haluatko vai etkö halua? Ja sitten niin se vastaa ja sitten pystyy silleen sanomaan, että no en mä oikeasti halua. Ja sitten mä oon silleen, että okei, se on selvä. Ja sitten Mm. niin jatketaan. Että se silleen, että okei, no mä pystyn sanoa mitä mä halusin, ja sitten ei tullut silleen, että no, mutta miksi et sä nyt sitä ja tätä, ja Mm. kyllähän sun nyt, niin kuin, Niin. että siinä on niin sekin sitten vastuu, että silleen hyväksyy sen, että okei, no niin, hyvä, Mm. nyt mä tiedän, sä ei tehdä nyt näin, okei, sitten, Mm. ja nyt sitten mennään muualle, tai tehdään jotain muuta, tai jatketaan jollakin toisella asialla, että ei tarvitse jäädä siihen Mm. nyt sitten pyörittelemään sitä, että onko nyt vai niinkö tai näinkö, tai juupas eipäs, ja Missä muuten raivo tai suuttumus ilmenee sun päivittäisessä elämässä? Kyllä, no joo, esimerkiksi tämä meidän tapaaminen, niin mulla oli tänä aamuna silleen, että pitääkö mun nyt taas näitä, taas tämä niin oma tämmöinen riiviö ja piru olkapäällä, silleen, mitä sä nyt noita teet, eihän kukaan kuitenkaan niitä kuuntele. Sitten, ei, me ollaan sovittu, mä menen sinne, tää tehdään, sillä siisti, näin. Ja joo. Ja samalla lailla just, kun mulla on niin mun työ tai rahantuloasetelmat on vähän tämmöiset epämääräiset, ainakin ehkä Mm. näin niin yhteiskunnan näkökulmasta, niin siinäkin on niin tämmöinen, että onko tämä nyt, haluanko mä nyt tätä, tai teenkö Mm. mä tätä nyt vain sen takia, että mä saan jotain tuloja. Mutta jos mä teen tätä sen takia, että saan vain tuloja, niin onko se silti sitten niin tämmöistä, niin kuin, että
Mm. miten niin mä suhtaudun nyt niin tähän asiaan. Että joo, voin mä tehdä tämän, koska mä tiedän, että mä tarvin nyt niitä tuloja ja Mm. tästä mä nyt niitä saan ja tämä on tilapäinen juttu, vaikka se ei nyt ole ehkä ihan sitä, mitä mä haluaisin tehdä. Mutta siinä on niin se, että mä teen nyt tämän. Joo. Ja sitten no sanon että yrittää olla menemättä semmoiseen silleen, että niin mä haluaisin, mutta mun nyt on Mm. pakko. Ja sit nyt, että Joo. hei, kun mä nyt on päättänyt, mä teen nyt näin, vaikka se ei nyt ei ole ihan ihanteellinen, mutta näillä mennään nyt toistaiseksi. Kyllä. Joo, se on varmaan, tunnistan todella hyvin ton, että, että se tiedostamaton raivo ilmenee vaan sit sellaisena, että niin kun, no en mä nyt haluaisi, mutta ei mulla tässä ole muita vaihtoehtoja. Että vähän niin kuin joutuu sen tilanteen uhriksi ja, Mm, ja et ei muka voisi tehdä toisin. Mutta sitten sitä samaa tilannetta voi jatkaa sillä, että päättää, että niin kuin just sanoit, että mä nyt sitoudun tähän asiaan joksikun tietyksi ajaksi, ja vaikka se ei olisikaan niin kuin oman täysin sellaisen niin kuin, linjan mukainen. mm, joo, Mutta mä tästä, huomaan kyllä itsellä myös se, just semmoinen oman linjan ja oman arvon niin kuin tiedostaminen ja ylläpito on myös tosi vahva tämän raivon käyttökohde, että et ymmärtää, että mikä se on niin kuin vaikka semmoinen niin kuin eheys, mitä haluan omaan elämään. Oli se sitten kotona tai työssä, tai et asettaa myös tietyn standardin, johon ainakin haluaa pyrkiä mm, pääasiallisesti. mm. Tuli tuosta mieleen just koko tämä tämmöinen quiet quitting, tämmöinen, että ollaan Mm. jossakin töissä, mutta sitten tehdään vain ihan se minimi. Että se on, siis se on hirveän niin kuin, uuvuttavaa, Mm. koska on silleen, että mä en haluaisi olla täällä, mutta mun nyt on niin sanotusti pakko, tai ei ole Mm. muita vaihtoehtoja. Niin, Ja siis tämmöinen story. Näin, että kyllä. mulla ei ole, ja sittenhän sitä jää, mä tiedän itsekin, kun oli silloin töissä, joka ei ollut hirveän antoisaa tai muulla lailla näin, että sai sitten kovin paljon mitään, niin kuin, että se antoi kovin paljon mitään. Et sitten kun mäkin tein sitten sen päätöksen, että hei, mä nyt lopetan tässä. Siis en mä tiedä, mihin mä sitten menen, mutta Mm. mä en jatka enää tätä, koska mä en halua olla täällä. Ja se ei ole kellekään hyvä juttu, että mä oon tässä työssä, kun mä ihan selvästi en oikein halua olla täällä. Mutta sekin oli Kyllä. aikamoinen prosessi. Kyllä siinä kuukausitolkulla sitä sai silleen, että miten mä nyt... Ja ennen se, että ennen kuin sai sanottua sitten sinne esimiehelle tai näin, tai työpaikalla, että mä en nyt sitten enää jatka, että mä Mm. tuun nyt lopettaa, niin sekin oli silleen se... Ja sitten ne siellä työpaikalla oli, mutta se on mahtavaa, että sä haluat tehdä muita juttuja. Mä okei, Mm. tämä menikin helposti. Niin, ja kun eihän se heitäkään palvele. Se, että Ei. ihmiset on siellä väkisin ja et ei ole sitoutunut siihen työhön, niin ei se palvele yhtään ketään. Ei. Mutta sitten toisaalta mä myös, mitä kauemmin on itse myös tällaisessa itsensä työllistäjän roolissa, niin löydän sitä niin kuin empatiaa ja ymmärrystä siihen, että kuinka, kuinka niin kuin helppoa ja rentoa on vaan olla ja olla silleen, no niin, mä nyt teen tätä, vaikka ei tämä nyt ole niin maailman Mm, paras juttu. Koska, koska sit se, että koittaa luoda sitä omaa juttua, niin vie myös tosi kauan ja siinä on kaikki mahdolliset polkunsa. Mm. Et, joo, että myös itse koitan harrastaa nyt sellaista lempeyttä,
ettei myöskään mene siihen tuomitsemiseen, että jotkut myös valitsevat sen polun, Mm. että, että on silleen, että no, tätä mä nyt teen, ja sitten käyttää sitä energiaa jossain muualla vapaa-ajalla, harrastuksissa, muuten. Mm. Joo, itselle yksi semmoinen kyllä oppimispaikka on se, että kuinka koittaa olla jotenkin kannustava siihen muutokseen, mutta ilman, että niin kun jotenkin tuomitsisi tai sanoisi, että tämä, mitä sä Mm. nyt teet, on jotenkin väärin. Vaan ja siitäkin jotenkin se niin kuin ilo on musta, ilo ja inspiraatio on siinä tosi jotenkin toimivia välineitä, että voi näyttää muita mahdollisuuksia ja koittaa itse tehdä sellaisia asioita, jotka voi toimia muille inspiraationa. Ja vaikka sanottaa sitä niin kuin omaa prosessia mahdollisimman paljon, että sit joku muu voi saada siitä jotain inspiraation jyviä. Mm. Ja sehän nyt on no, raskas osa tästähän on, että sehän pitää itse tehdä se päätös. Mm, Ja sillä lailla kans, että no, jotkut ei halua, jotkut ihan haluaa olla mm, sitten. Niin kuin, että se on niin kuin se turva on niin paljon tärkeämpi kuin se, että yrittäisi sitten niin kuin laittaa itsensä likoon ja välttämättä se ei sitten onnistu ja niin, kaikki se, kaikki se mitä siihen sitten liittyy. Niin, joo, niin. Että vähän, että ihmiset on siellä, missä ne on. kyllä. Mullakin on just se on ollut tosi kans raskasta silleen, että tää on minä olen tässä. Vaikka mä haluaisin, että mä olisin tuolla Mm, askel vitosessa, mutta mä en ole siellä askel vitosessa. Mä oon tässä nollapisteessä näin. Ja mikä olisi se ensimmäinen askel, että mä voisin mm, päästä sinne askel vitoseen. Ja just, mm, että mä en olla semmoinen radikaalisti rehellinen itselleen, mm, tämä on nyt tämä tilanne näin. Ei tämä nyt ole kovin hyvä, eikä tämä ole ihan ehkä toimiva, mutta se on nyt tässä, missä mä oon, ja miten mä pääsisin tästä nyt sitten, tai mm, mitä mulla on, ja mitä mä voin sillä tehdä, että pääsis kyllä, vähän johonkin sitten enemmän sinne päin, mihin haluaisi mennä. kyllä. Ja myös just se, että tämä hetki on juuri se, mikä se pitääkin olla, Mm. että se ei voi olla mikään muu. Ja missään muussa hetkessä ei voi myöskään muuttaa sitä mieltään vaikka jostain asiasta. Mm. Ja samalla lailla sitten kanssa pitää mielessä, että siis, jos tekee jonkun päätöksen, että se ei ole nyt Mm, tästä ikuisuuteen, vaan mä voin kyllä, huomenna jo olla siellä, että ei, mä muutin mieleni, mä en haluakaan enää. Että se kyllä. hyväksyt. Joo, Tämä on myös hirveän hankala asia. Ja tosi monelle, että jos ajattelee, että jos päättää jotain, niin se on sitten sillä mennään kyllä, loppuun asti, eikä sitä, vaikka mä kerran olen päättänyt tämän asian, niin mä en nyt sitten voi muuttaa mieltä ja sanoa, että kyllä. ei tämä enää toimi. Mm, se on. Joo, joo, mä koitan itsekin, kun helposti saatan ajautua sellaiseen kovin vakavaan, että elämä on hirveän vakavaa ja niin kun kaikilla on valtavat seuraukset, niin et olisi enemmän sellaisessa niin kun kokeellisessa Mm, tavassa suhtautua elämään ja että aina voi korjata sen kurssinsa ja et, niin, että kaikki ei ole niin hirveän dramaattista ja suurta, mitä, mm, mitä ikinä sitten kokeileekin. joo, tuli tästä mieleen, kun no, se on sitten jonkin aikaa, kun oli tämä taas Suomi on maailman onnellisin maa, ja siihen Mm, liittyvää keskustelua tuli radiosta, ja siellä oli sitten semmoinen näkökulma, että se ei ole välttämättä hyvä asia, että se ei ole sitä, että suomalaiset on onnellisia,
vaan että ne lähellä niin kuin tyytyy. Että sitä Mm. sillä niin kuin, että siinä ei ole semmoista, että halutaan muuttaa asioita, vaan vähän niin kuin näin, että, vaan, että no tämä on nyt tämmöistä niin kuin se on, ja onhan se nyt ihan ok, ja onhan meillä silti tätä ja tätä ja tätä, ja onhan meillä ihan Mm. hyvin. Että niin kuin tämä siellä radio-ohjelmassa oli silleen, että eihän siinä mikään asiat niin parane tai muutu, jos ihmiset on silleen, että no joo, onhan tämä nyt silti ihan ok. Että jos ajattelee Mm. jossakin muissa maissa, missä ollaan enemmän silleen, että lähdetään sitten barrikaadeille ja pidetään mielenosoituksia, että sittenhän se sitten tulee niin ne muutokset, jos ihmiset on Mm. ikään, että tämä ei nyt toimi. Että se oli Kyllä, jotenkin tosi, mun mielestä tosi sellainen raikas näkökulma, että ahaa, että ei se välttämättä nyt ole sitä sillä, että että meillä on kyllä. kaikki niin tosi hyvin. No se on vain silleen, että me ollaan ehkä päätetty silleen, että me ollaan niin sopeutuvaisia ja Mm. tyydytään. Joo, se on todella kiinnostavaa, vähän niin kuin kaksipiippunen juttu tämä tyytyväisyys, kun toisaalta, toisaalta just se on niin kuin valtava muutosvoima siinä, että on tyytymätön ja on silleen, että no niin, näiden asioiden puolesta haluan taistella, mutta sitten se, että myös muistaa arvostaa sitä, että sitä mitä on olemassa, koska jos aina on tyytymätön, niin sitten se on niin kuin, elämä on aika kurjaa. Että miten se Mm, tyytymättömyys voisi toimia niin kuin sellaisena ensimmäisenä kipinänä, vaikka just että tulee joku aloite ja sitten ajaa sitä prosessia kuitenkin myös sellaisella, niin kuin, että nyt tämä on just se, mitä, että nyt mä oon saanut tämän alkuun ja nyt tämä on just se, mitä pitää olla ja että mä oon tyytyväinen tähän tilanteeseen. mm, Koska nyt kun on itse, en itse näe itseni niin paljon sellaiseksi niin kuin, ää, kaupungilla mielenosoittaja aktivistiksi, vaan, vaan enemmän siellä niin kuin jotenkin rakenteissa ja niin kuin myös niiden muiden mahdollisuuksien rakentajana toimimisena. Mutta et kyllä heti kun on sellaista aktivistihenkeä itsessä, niin se niin kuin loppuun palaaminen on koko ajan vähän niin kuin silleen, että mm, on sellaisella nuoralla, että okei, että milloin mä nyt tipun tästä. Vähän niin kuin, että ylikuormittaa itsensä, mm, niin se, että niissä hetkissä, kun alkaa olla silleen, että se tyytymättömyys kasaantuu joka suunnasta, niin sitten myös se sellainen, se just siinä hetken hyväksyminen niin on toinen taito, mm. mitä varmasti tarvitaan. Joo, tämähän on siis semmoinen aihe, joka on vähän siis, no tässähän nyt keskusteltaisiin monta tuntia tästä Kyllä. asiasta, mutta lähinnä niin kuin tuossa just se onnellisuusindeksi, että sehän nyt on, että se tyytyväisyys keskiarvohan ei ollut enemmän kuin jotain tyyli 7 kouluarvosanana. Että eihän se ole Joo, mikään kovin hyvä, jos ajattelee, että eihän me olla niin kympin niin, maa tai edes 9 maa, vaan se on siinä niin. 7 hujakoilla, mitä se nyt on, en Joo. muista tarkkaan. Että loppujen lopuksi, siis arvosanana, hän se ei ole kovin hyvä, mutta se on kuitenkin Mm, parempi kuin monella muulla tai suurimmalla osalla muulla. mm, Ja sitten tuli jotenkin siitäkin mieleen taas tästä, niin kuin, että Suomessa ollaan hirveän totuttu siihen, että joku muu, siis joku viranomainen mm, tästä asiasta päättää ja ne sanelee, että miten mm. tässä tehdään. Taas kuuntelin niin kuin, Isosta Britanniasta tämmöinen transition movement, kun siellä Joo, niin kuin oli tämä tilanne, kun Thatcher sitten lakkautti kaiken näköistä, että siellä oli joo, silleen, että me tehdään tämä nyt sitten itse. Ja sitten sieltä kyllä. on lähtenyt hirveän paljon niin semmoisia uusia niin ruohonjuuri niin yhdistyksiä ja tämmöisiä tekemään, ja niin ne Mm, hoitaa niin esim. Koko kunnan. Siis ihan eri mm, tavalla kuin se, kun Suomessa. Et sekin on ehkä vähän sitten kuvaa sitä, että Suomessa ollaan aika totuttu siihen, että niin ihmisenä meillä ei ole niin ehkä hirveästi valtaa tai hirveästi niin mm, semmoista auktoriteettia.
Että se on enempi vain niin kuin, odotetaan nyt, että ne, jotka tietää asioista, päättää. Kyllä, Ja sitten ehkä niitä voi nyt vähän silleen mennä tökkimään, että mä nyt kyllä, haluaisin, että tekisit tällä lailla, että nyt ei ihan ehkä toimi, mutta kuitenkin kyllä. annetaan niin se päätösvalta sitten jollekin muulle. Joo, se on kyllä tosi kiinnostava kanssa, kun siellä Yhdysvalloissa on niin täysin erilainen systeemi. Ja et mulla on valtava arvostus sille, minkälainen suomalainen niin kuin hyvinvointivaltion malli on ja et kuinka ihmistä tuetaan. Mutta sitten kun on tavallaan se yhteiskunta, joka tukee, niin myös silloin ihmiset voi vähän niin kuin yksilöinä olla silleen, että no ei mun tarvi auttaa Mm. ketään, eikä mun tarvii, että se jää niin kuin, se vastuu vaan heitetään sille yhteiskunnalle, joka just passivoi sitten tosi paljon. Niin. Ja sitten jos se kaikki valta keskittyy just niin kuin johonkin yhteen instituutioon, joka kontrolloi koko maan kaikkia mitä ikinä alueita, niin silloin se paikallistoiminta vaan jää tosi olemattomaksi. Ja sitten jos vaikka on Mm. jotain kriisitilanteita, niin mehän ollaan ihan kusessa, Mm. koska sitä niin kuin, se, että joku pieni kylä vaikka paikallisesti osaisi toimia ja ylläpitää omia toimintojaan, niin on ihan olematonta. Ja tosiaan, jos alkaa oikein niin miettimään, että kuinka avuttomia me loppujen lopuksi ollaan Mm, niin näin niin yksilöinä ja niin perheinä ja tai semmoisena mm, pieninä yhteisönä, jos tulisi joku isompi mm, kriisi tai näin. Koska kaikki niin asiat on niin ulkoistettu tai viety jonnekin suurimpiin. Että jos ajattelee täälläkin meidän kylällä, täällä on niin ollut omat, no täällä oli tämmöinen ollut omat pikkukauppa täällä ja sitten ollut omat niin kuin, siis mitä ihmettä, no ei muista mm, mitään. Mutta siis se on ollut niin kuin sillä mm, lailla hoidettu niin kuin tässä niin kuin lähipiirissä kaikki tämmöinen. Tai ennen kyllä, kaikkea niin kuin sähkökin tuotettiin niin kuin kylän sisällä kyllä. ja oli oman niin kuin, siis vesiikin oli semmoinen, mikä vesitorni tai tämmöinen joku Mm, systeemi oli täällä. Siis niin, mm, kuinka oli niin kuin semmoinen, että hoidettiin ne omat ja pidettiin niin toisista huoli. Ja kaikki mm, se on nyt sitten vain hivutettu niin kauemmas ja kauemmas ja kauemmas. Ja kyllä. kaikilla oli omat kaivot, josta sai niin veden, mitä tarvii. Ja näin. Joo. Vähän mulla on taipumusta niin sille ihannoida sitä entisaikaa, vaikka oli ihan siinäkin omat haasteensa. Mm, Mutta just niin tämmöisissä, niin tämmöinen, oli niin ne, siis, no joo, että mitä sama, mitä maailmalla tapahtuu. Meillä on täällä nyt kaivosta saa vettä ja tuosta pelolta saa omat ruoansa ja niin sille, että se oli niin tämä, että kyllä tämä niin ihan hoituu. Tämä pyörii tämä mm, meidän oma pikkujuttu tässä nyt sitten kuitenkin. Että kuinka kyllä. hauras se on se Niin, nykyään koko tämä. niin, jep, jep. Kyllä mä niin kuin näen, että myös suunta on muuttumassa ja Mm, itse saan niin paljon voimaa siitä, että opettelen tekemään itse ja niin kuin palaamaan siihen resurssien äärelle mm, mahdollisimman monessa asiassa, koska, koska se mulle tuo tosi paljon myös sitä auktoriteettia ja sellaista niin sitä omaa voimaa, että osaa tehdä itse. mm, Mutta sitten myös se, että osaa kysyä, löytää ne ihmiset, jotka mm, osaa tehdä ja jotka voi opettaa. Ja toi oli hyvä, kun mainitsit sen transition-liikkeen, niin Raivoon liittyen ää, Suomessa on kanssa toi ää, siirtymäliike mm, tuossa viime vuoden lopulla jotenkin alkanut taas aktivoitua, niin sieltä Briteistä oli puhumassa tällainen Rakesh, ja se sanoi just siitä niin kuin aktivismista ja raivosta tosi hyvin sen, että sekin on ollut
näissä niin kuin Big Oil mielenosoituksissa niin kuin vuosia, ja sitten se tajusi sen, että, että se niin kuin käyttää sitä raivoa johonkin, mitä vastaan Mm. hän on, eikä sen siihen, että minkä puolesta Mm. hän haluaa toimia. Ja sitten nyt hän on sitten enemmän niin kuin tässä permakulttuuriliikkeessä ja siirtymäliikkeessä itse aktiivina. Ja se oli itsellekin sellainen niin kuin selkeä niin kuin jotenkin se kristalloi itselle sitä ajatusta, että niin, että mihin mä haluan itse asiassa käyttää tätä mun Mm. raivoa ja voimaa on se, että rakentaa sitä, minkä puolesta mä haluan toimia ja mistä mä välitän ja millaisen maailman mä haluan luoda. Niin se on ollut tosi voimauttava jotenkin palauttaa itsensä siihen, että minkä puolesta. Mm. No kyllä se niinku tuntee niinku kehossakin sen, jos se on, niinku, että Mm, mun pitää taistella jotain vastaan verrattuna siihen, että mä niinku teen jotain jonkun puolesta tai niinku mä pyrin johonkin niinku jonnekin. Niin on siis sehän niinku tuntee niinku mm, ihan kehossakin sen, kuinka se on niinku raskasta, kun koko ajan tästä kyllä. niinku taistella. Ja sehän niinku on myös hirveän uuvuttavaa semmoinen olla jotain vastaan koko ajan. Että siis samahan pyrkimyshän se on, että olisi, niin kuin, tulisi se Mm, muutos, mutta kyllä. niin kuin semmoinen sisäinen energiankäyttöhän on sitten ihan niin kuin eri. Kyllä. Joo. Tuli mieleen, mä aloin miettiä, että mistä me puhuttiin, että meidän pitäisi puhua. Sitten oli puhetta niin kuin näin, että mites, niin kuin just, että naisten raivoja, niin Mm, kuin näin, että mistä saa suuttua ja saako suuttua. Ja tämäkin on niin kuin aika kiinnostavaa. Kiinnostavaa niin kuin yleensä kanssa, että just tuntuu, että on aika voimakas semmoinen pelko sitä, niin kuin sitä raivoa kohtaan ja sitä suuttumusta mm, kohtaan. Niin kuin se olisi jotenkin sillä lailla, että no eihän tässä nyt saa suuttua. Ja just tämmöiset, että älä nyt tuosta suutu jotain. Eihän tuo nyt ole. Tuohan on pikkujuttu, mitä sä nyt tuommoisesta suutut. mm, Niin kuin, että se on tämmöistä, niin, että siinä on semmoinen ainakin mä oon tunnistanut aika voimakkaasti sille, että tulee semmoista, että mitä sä nyt, niin että se, josta suuttuu, pitäisi olla jotenkin niin tosi valtava, jotenkin tämmöinen, että pitäisi olla joku tämmöinen hirveän suuri mm, yhteiskunnallinen vääryys, josta olisi sitten jotenkin oikeutettu olla mm, niin vihainen. Ja myös jotenkin sitten niin, että pystyisi oikeasti tehdä jotain asialle. Ei vain se, että on niin vihainen ylipäätään, mutta mm, että ei niin ole semmoista niin mahdollisuutta tehdä asian alle mitään. Mutta jo sillä lailla, että on jostakin niin arkiasiasta suuttunut, niin se ei ole mikään niin itsestäänselvyys, että se niin jotenkin ymmärretään tai osataan niin sillä mm, lailla, että ahaa, mutta kerro lisää, että mikä tässä on, niin mikä sua oikeasti tässä mm, suututtaa. Vaan se halutaan vähän sitten niin vain silleen, että no älä nyt ole kyllä, tollanen. kyllä, kyllä. Ja ehkä toi ajattelu just pohjaa siihen, että miten raivo nähdään Mm, yhteiskunnassa, että se on niin kuin, raivo on hyökkäys mm, lähtökohtaisesti. Ja jos sä ilmaiset jonkun asian, josta sä oot vihainen, niin silloinhan lähtökohtaisesti jonkun pitää puolustaa, joo, koska se on hyökkäys. mm, Ja, ja itsellä huomaan kyllä, että sen niin kuin raivon ilmaiseminen ja käyttäminen on jotenkin ää, silloin, kun mä tiedän, että se toinen henkilö on vaikka jotenkin perehtynyt enemmän tähän tunnetyöskentelyyn ja mä tiedän, että me puhutaan niin kuin samassa kontekstissa mm, asiasta, niin mm, sit mä pystyn sanoa hyvinkin helposti, että hei, mä oon vihainen tästä, koska silloin siinä on niin kuin semmoinen turvallinen olo siitä, että se toinen
tietää, mistä mä puhun, kun mä puhun raivosta. Että mä puhun Mm. oikeasti, että siellä on joku asia, joka on mulle tärkeä. Mm. Öö, ja vaikka silloinkin, kun itse en pysty ilmaisemaan sitä kaikkein niin kuin jotenkin selkeimmin, tai se tulee vähän semmoisena, Mm. niin silti jos on toinen henkilö, joka pystyy niin kuin, vähän niin kuin tunnistamaan, että okei, täällä nyt on pohjalla jotain muuta ja antaa sille tilaa, niin silloin siitä niin kuin tulee tosi hienoja asioita. Mm. Mutta sitten kun on sellaisessa muissa yhteyksissä, joissa se edelleen hallitsee, että raivo on hyökkäys, niin se on tosi vaikea ilmaista asiaa sen raivon kautta, tai sitten vaikka itse koittaa sanottaa sen, että on helpompi vaikka sanoa surun kautta, tai että harmittaa, tai näin, koska silloin on helpompi saada myös jotenkin sympatiaa. Suru tavallaan saa sitä ehkä jotain sympaattista reaktiota, kun sitten se raivo on enemmän sen niin kuin vastareaktio. Ja sitten sitä vähän niin kuin joutuu kikkailemaan sen kanssa, että mitä tunteita mä voin ilmaista ja käyttää. Mm. Ja, ja, ja itsellä ainakin niin kuin nuorena, pienikokoisena naisena myös se että kenen seurassa, se vaikka, että minkä ikäisiä, että jos on niin kuin, lähtökohtaisesti minua vanhempia miehiä, mun niin kuin oletus vaan on, että en mä voi sanoa mitään niin kuin, raivoon liittyvää, koska ensinnäkään mä en tiedä, miten ne reagoi, Mm. koska siellä on aina se pelko, että okei, joku voi sitten vastata todella voimakkaalla raivolla takaisin tai muuta. Et aina pitää vähän niin kuin navigoida sitä tilaa, että mikäköhän nyt tämän porukan kontekstissa on sopivaa ja niin kuin saattaisi toimia parhaiten. Mm. No. Mm. Mulla on yksi, kun kysyit siitä, että miten, että saako nainen olla vihainen. Oli yksi tosi hieno, yksi raivoklubi. Pidin livenä niin, että mun äiti oli kutsunut hänen ystäviään, Mm. jotka oli kaikki niin kuin, plus 50-60-vuotiaita. Ja sitten tavallaan, että sen ikäisen naisen raivo on niin kasautunut jo, että Mm. sieltä sitten niin kuin lähtee tulemaan sitä. Ja se oli jotenkin ihan mahtavaa, koska sitten kun on itse jotenkin ystävien, 2-30 ystävien kanssa tehnyt samaa työtä, niin sitten se on vielä vähän sellaista, että no eihän tässä nyt just sitä, että eipä tässä nyt, että en mä nyt oikein ole mistään Niin, että en vihainen. mä nyt oikein, ei mulla Niin, nyt ole oikein mitään sillä lailla kasaantunutta suuttumista. niin, Mm. niin. Mutta sitten ne niin kuin, se oli ihan mahtava jotenkin niiden mun äidin ystävien kanssa, kuinka sieltä lähti niin kuin suuria voimia liikkeelle. Mm. Minkälainen kokemus sulla on itsellä naisten raivosta? No, mm. No, lähinnä siis mun niinku perhepiirissä ja näin, niin se, niinku, siellä ei ole, no sanotaanko, että siinä on semmoista tiettyä temperamenttisuutta, mutta monesti se sitten suuntautuu niinku itse, niinku, että se, niinku, silleen, niinku, se tulee semmoinen, ei räjähdys, vaan semmoinen implode, eli siis se, niinku, mikä se nyt on suomeksi, vähän niinku tämmöinen lopsahdus tietyllä lailla. Mm. Että sitä niinku tuntee, että sieltä jotain olisi niinku tulossa, mutta sitten se niinku silleen vaan, niinku, että no Mm. ei me nyt sinne mennä. Että se niinku, semmoinen tyyli, että se vain sitten niinku, sit kasaantuu sitten sinne sisälle. Sitten se tulee semmoisena piikittelevänä kommenttina esimerkiksi, tai joku niinku tämmöinen jossakin vaiheessa sitten, että sun pitää nyt aina olla, tai miksi sä oot niin, että niinku, siis se tulee sitten semmoisena joka ei Mm. sitten ole ollenkaan siihen asiaan liittyvää, vaan niin kuin ihan selvästi joku juttu, joka on jäänyt niin kuin sinne Mm. pyörimään, joka sitten sieltä jostakin sitten välillä pulpahtaa esiin. Että se on niin kuin, ja
Ja sitten niin mun se taas niin isoäiti oli niin tosi semmoinen viilipytty. Tai siis hirveän semmoinen rauhallinen. Kaikki on hyviä. Ei tässä niin ihan tämmöinen muumimamma tyyli. Että niin se, että ei ole, niin kuin, että mäkään en ole kokenut, että on ollut Mm. semmoista niin roolikuvaa tai näin, että olisi, että meillä ei ole mun suussa, ei, no on, no mietin. Joo, on siellä joitakin, mutta niin on hirveän yleistä ei ole se, että niin olisi, niin sanoisi, että niin sanoisi mitä tykkää ja olisi semmoinen niin suora Mm. ja tämmöinen näin. Että se on niin vähän vierasta. Ja siinä on aikamoinen niin työskentely, että se olisi niin se, että mä oon suuttunut jostain, että se on ihan ok, että ei se on niin kuin, ei mun tarvi sitä mitenkään peitellä jollekin niin Mm. tämmöisellä surulla tai sitten muuten vaan silleen niin kuin mullakin on sitten semmoinen tyyli, että mä silleen niin analysoin sen tilanteen, että jos mä nyt, että eihän tässä mun kannata suuttua, koska sitä ja tätä ja tuota ja sitten niin ja näin ja näin. Ja sitten se niin kuin lopsahtaa sitten Mm. sisälle päin ennen kuin se olisi niin kuin päässyt suusta ulos. Niin siinä on homma, hommaa Mm. edes niin kuin silleen, että voisi oppisi tai harjoittelisi sitä silleen, että ei, mä en nyt halua tällä lailla, että tämä nyt niin kuin Mm. toimi. Tai voitaisiko tehdä jollakin toisella tavalla. Niin kuin, että siinä Mm. jo on se, "Öö, en halua. Niin kuin semmoinen sisäinen. Onko sulla jotain onnistumisen kokemuksia siitä? Mm, no, en, mä tiedän, se jotenkin tuli niin tämä niin tämmöinen uusi kierros, niin kuin, että oi vitsi, eihän mä tätä osaa ollenkaan niin tästä. Et mä ajattelin, että no mä tästä teen nyt tämmöisiä tunnetyöskentelyä, tämmöistä Mm. sisäistä työtä aika kauan jo, mutta sitten sillä lailla niin tuli taas, että niin tuli sellainen uusi kierros, että voi vitsi, mutta eihän mä edes uskalla sanoa, että ei tämä toimi. Tai että mä haluan nyt, että sä tekisit näin. Niin kuin, Mm. että niin tuli sillä, että ahaa, tässä alkoi nyt taas ihan uusi työ. Mä oon Mm. tästä Kyllä. saakaa nyt kaivelemaan tällä sitten muovilapiolla. Sitten Joo, päästään sitten taas kerrokselta sitten siihen, että mikä tässä nyt oikeasti ja mikä siellä nyt on se kyllä. mikä on ne vanhat päätökset tai ne vanhat strategiat, jotka on siellä hirveän voimakkaana Joo, pidättelee tätä. joo. Joo, tunnistan myös itsellä konfliktin pelko on semmoinen, joka aina palaa uudestaan. On silleen, että no niin, nyt tässä taas ollaan sanomatta mitään, koska Mm. en halua aiheuttaa tästä mitään konfliktia. Mm. Ja siinä on tietyllä lailla myös, koska ei ole nähnyt tai kokenut semmoista, että Mm. on ollut konflikti, josta on sitten silleen pystytty silleen, kaikki on ollut ihan Mm. näin kätelty silleen, että hyvillä mielillä lähtetty sitten eri Mm. suuntiin. Vaan se on se Kyllä. konflikti on aina semmoinen tosi sekasorto, semmoinen, joka vain tulee enempi pahaa mieltä ja enempi vanhoja tunteita nousee pystyyn. Ja sitten se jää semmoiseksi mötikäksi. Mm. Ja sitten lähdetään sitten katkeroituneina sitten eri Mm. suuntiin. Et siinäkin on semmoinen, että kun sitä ei oikein kokenut sillä lailla, että miten voi Mm. mennä siihen konfliktiin niin, että se sitten kaikilla olisi ihan sitten semmoinen olo, että näillä mennään. Ja sitten Niin, kyllä. Että se melkein vaatii sen, että pitää olla yksi tämmöinen fasilitaattori siinä mm, konfliktissa, joka ei jotenkin itse lähde siihen reaktioon mukaan, koska kyllä sen huomaa, että jos on molemmat osapuolet konfliktissa on jossain tunnemyllerryksissä, niin se mm, on tosi vaikea olla sille, että no niin, nyt minä otan tällaisen neutraalin asenteen ja vain kuuntelen sinua, mm, jos on itse tosi sen tunteen viemänä. Ja mm, sitten harvoin meillä on mahdollisuutta, että tässä olisi nyt tämmöinen neutraali henkilö, joka voi ohjata tätä tilannetta. Ja samalla lailla just, että
Että oikeasti koko tämä idea siis tämmöisestä, nyt sanat menee hukkaan. Äh. Eli siis niin sillä lailla, että niin kuin, äh, mahtavaa, kun pää lyö tyhjä. Että niin kuin, kompromissi oli se, mitä minä etsin. Mm. Niin, että Joo. kompromissi ei välttämättä olekaan mikään ihanteellinen asia, koska se Mm. tarkoittaa sitten, että molemmat on niin kuin luovuttanut jotain tärkeää, mutta ei ehkä sitten saanutkaan sitä, niin kuin mitä olisi oikein halunnut. Ja sitten molemmat Mm. jää niin kuin, osaltaan on vähän sillä lailla, että ei tämä nyt oikein mene oikein hyvin. Että se, niin kuin, se kompromissikään ei välttämättä, että se sitten niin kuin, pitäisi niin kuin, jatkaa sitä niin kuin, Mm. neuvottelua siihen asti, että se todella olisi toimiva kaikille. Kyllä. Ja se on ehkä sitten, että se sitten jää siihen kompromissiin ja sitten siitä kompromissista sitten jää kuitenkin kytemään joku semmoinen, että kun mä olisin kuitenkin halunnut nyt sitten tai jotenkin jäin vähän Mm. huonommalle tai että on Niin. joutunut luovuttaa jonkun tärkeän osan vain Mm. koska jotenkin ei ollut muuta mahdollisuutta. Mm. Mokomassa ei ollut muuta mahdollisuutta. Näin. Niin, tämä ehkä palauttaa siihen, mistä me alussa kanssa Mm, puhuttiin, että mikä ikinä se päätös onkaan, niin että sitten sitoutuu siihen, että tämä on nyt se paras päätös, mitä tästä saatiin aikaiseksi. mm. Ja sitten kanssa Ei se jää yhdistettynä, siihen niin kuin, joo, yhdistettynä siihen, että pystyy sanoa, mm, että tätä mä haluan. Tämä on niin kuin mun niin, niin kuin tämä ydin. Ja tästä mä en niin kuin luovu. Ja sitten niin kuin siitä lähdetään. kyllä, kyllä. Mm. Näin. Suuria teemoja. Mm. Niin, mutta siis kiteytettynä, että siis eihän tämä ole mitään helppoa hommaa. Että Mm, joo, sillä voi olla, jos lähtee suuttumaan ihmisillä, niin siinähän voi olla aika tuhoisatkin mm, seuraukset, jos se on semmoista mm, räyhäämistä tai tällä lailla, niin kuin, että vanhoja patoutuneita juttuja vain lähtee sieltä sitten poksahtelemaan. niin, mulle toimii tosi hyvin kirjoittaminen, että sit kun mä oon siinä jossain tuittupäissäni, niin että lähden kirjoittamaan vaan sitä auki, koska sekin jo toimii tosi hyvin siinä, että siinä pääsee eteenpäin ja sieltä lähtee niitä muita kerroksia. Ja sitten usein käy niin, että sit lopulta päätyykin, että sit sieltä tulee myös sitä surua ja jotain empatiaa ja yhtäkkiä mä oonkin jossain niin kun löydän niin kun empatiaa sitä tahoa kohtaan, mikä saa Mm, minut vihaiseksi. Niin se on jotenkin ää, se on myös tosi hieno mahdollisuus, minkä polun se raivo voi avata, jos mm, sille vaan antaa sellaisen tilan, joka on niin kuin turvallinen millä ikinä tavalla, niin vähän niin kuin seurata sitä polkua loppuun asti. mm. Ja samalla, että tosiaan niin se, mistä mä oon suuttunut, niin se on se, niin mistä minä olen suuttunut. Tai silleen, että, niin kuin, Mm. että eihän niin muiden tarvi nyt olla tietyllä tavalla vain se, että koska mä oon suuttunut, vaan Niin, se on niin kuin, tämä niin kuin mun. Ja se voi niin, olla sitten joku vanha juttu, tai sitten se voi olla ihan joku asia, että tässä tilanteessa mua nyt niin kuin suututtaa tämä. kyllä, Vaikka ihan vain, että me istutaan tietyllä tavalla pöydän ympärillä, joka ei nyt toimi. kyllä. Ja se on auttanut mulla tosi paljon kyllä itsellä. Niin kuin suuri anti tässä tunnetyöskentelystä on se, että on just ymmärtänyt tämän, että ihmisen tunne on hänen tunne Mm, ja mun tunne on mun tunne. Ja et vaikka mä näen, että joku reagoisi aika niin kun, jotenkin suurestikin johonkin asiaan, niin mun ei tarvii heti mennä siihen, että mitä mä oon tehnyt väärin mm, ja kuinka mä voin nyt pelastaa tämän tilanteen, vaan mä voin, että mm, okei, että nyt hänellä on tämä mm, tunne ja mä voin
Mä voin niin kuin tarjota jotain, kysyä mitä hän tarvitsee, mutta et mun ei tarvii niin kuin itseäni vetää siihen jotenkin, Mm. just siihen draamaan vaikka mukaan. Niin se on tosi suuri anti, ettei tarvitse vähän niin kuin kantaa myöskään kaikkien ihmisten tunteita, koska usein, tai itse aiemmin on myös ollut, tai edelleen on todella niin kuin tunneherkkä, niin että kuinka se raivo ja myös tunteiden niin kuin nimeäminen ja tunnistaminen itsessä ja muissa auttaa siihen, että voi luoda sen niin kuin oman vähän niin kuin turvallisen tilan sille, Mm. jossa mun ei tarvitse niin kuin ottaa näiden muiden ihmisten tunneimpulsseja itselleni kannettavaksi. Niin. Niin just, siis sillä lailla, että minä olen vastuussa vain Mm, minun tunteista kyllä, ja sun tunteet on sun tunteet. Niin kuin, että mun ei kyllä. tarvitse nyt mukautua nyt sitten siihen, koska sä tunnet jotain, niin ei mun tarvitse sitten sillä lailla niin kuin olla se, Niin. niin kuin, astella siellä niin kuin kananmunan kuorilla ja tosi Mm, varovaisesti, koska nyt mä en halua, että sä suutut. mm, Se ei ole niin kuin mun ongelma tai mun vastuu. kyllä. Mm. Mm. Sulla on jotain vielä niin kuin silleen, siellä jossakin kuplii jotain, Mm, että niin kuin on vielä niin kuin ehtinyt sanoa. kyllähän aika hyvin on käsitelty ja kaikkea voi toki jatkaa, mutta ehkä kiinnostaisi kuulla sulta, mikä on sun seuraava raivoon liittyvä harjoitus tai kokeilu. Mm. No joo, siis lähinnä sitten tämmöinen, että mä niinku teen sitä, mitä niinku mä haluan tehdä. Kuulostaa tosi, no, mutta siis sillä lailla, että mun useampi semmoinen verkko, no, luento tai tämmöinen joku workshop, work talk Mm. suunnitteilla. Ja siis mun täytyy niinku oikeasti vähän niinku nostaa sitä silleen, niinku, että tämä pitää nyt niinku tehdä, tai sillä tavalla, niinku mä sitoudun nyt tähän ja näin. Ja nyt meidän tämä tehdään nyt, että siihen liittyy nyt se, että pitäisi jotenkin kirjoittaa sitten ja tehdä joku flyer ja bla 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 ja kaikki näin. Ja, niin, että se vaatii semmoista nyt niin eteenpäin, koska on niin kuin, tunnistan semmoisen tyylin, että mä vaan silleen, ei tää sitä nyt kannattaa, ei sinne kuitenkaan kukaan tule ja bla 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 ja näin. Ja nyt Mm. ei, nyt tehdään näitä. Tehdään näitä ja välillä sitä pitää tehdä, vaikka ei sitten sinne ketään tuu, mutta se jotenkin sillä lailla pistää jonkun pienen kiven pyörimään, että sä kuitenkin teet sen, vaikka se niin sanotusti ei Mm. kannata. Tai jotenkin se ei, Mm. siihen ei tuu sitä porukkaa ehkä sen verran, mitä tarvitsisi tulla. Mutta esimerkiksi mulla on nyt sitten ensi viikolla semmoinen villiyrtteihin liittyvä luento. Wow, mä Mä oon haluan sitä tulla. kokeillut saada järjestettyä useamman kerran ja sitten se on kaatunut siihen, että ei tule tarpeeksi porukkaa. Ja keväällä mä tein ihan vain semmoinen pop-up-juttu silloin, että hei, tulkaa meidän pihalle, mä pidän tämmöisen pikkujutun. Joo, Ja sitten nyt sitten mä kyselin, ja silloin viime syksyllä jo piti pistää sen kansanopiston kalenteriin joo. se. Nyt pidetään nyt sitten tänä toukokuuna tämmöinen luento, ja nyt sinne on jo tarpeeksi ilmoittautuneita. Mä sanoin, että oho, pitääkö Jee. mun oikeasti pitää tämä luento nyt semmoinen. Näin. Nyt pitää Mm. käyttää vähän sitä semmoista. Nyt mietitään, mistä puhun, mitä tehdään, Mm-hmm. mitä Annika, otan mukaan, mitä täällä on. mulla on tehtävä. No, Sä pyydät ne naapurit, jotka kaataa nyt sieltä niitä puita, pyydät ne sun villiyrttiluonnolle ja kerrot, kuinka tärkeää on ylläpitää metsän monimuotoisuutta. Laitat vaan, printtaat flyerin ja laitat niille
Tai, tai laitat, en mä tiedä millaisissa Mm. naapuriyhteyksissä olet, mutta laitat silleen, että hei, tervetuloa mun villiyrtti luennolle. Ei sen kummempaa. Mm. Joo, mulla on vasta ehdotus. Mä pidän meidän Okei, okay. kylätalolla jonkun tämmöisen vähän villiyrttikokkaus. Joo, Jutun. Mm. no niin, Tehdään yhdessä jotain ruokaa. hyvä. Yes. No niin, hyvä. Ei, mutta tosi kiva. Kiva, että tulit. Kiva nähdä taas Kiitos. pitkästä aikaa. Kyllä, No niin, kiitos tästä. mene Seuraavaan hyvin. Tai kertaan. miten tässä go well. Kyllä, raivokkaasti. Mm, Raivokkaasti ja lempeästi mm, uuteen päivään. hyvä. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moikka.